Tänään on se video, missä me näytän kaikki meidän perhelemmikit. Ja siis Villi, te olette tavannut. Se on mun ihana koira. Vaikka mä haluan itse vähän hölmöksi. Mutta sitten näytetään vielä kaksi muuta. Ne on meillä vaan kolme lemmikkiä, mutta joo, näytetään kaksi muuta. No alakerrassa. Jos niin, joo siis ne on gerbiilejä. Mä nyt etsin, missä niin kaksi on. Joo siis mä oon kaksi tyttöä. Joo. Missä on Mini Tight Hoodie? Haho! Haho! Missä olette? Tuolla on yksi. Ja siis ne kuulutte tuolta hännätypyskästäkin. Tässä on Tutikki. Se on vähän nuorempi, tämmönen vikkelät, tosi tervet kynnet. Joo. Sitten missä on Tuutikki? Ei Tuutikki, siis tää on Tuutikki, ja se toinen on Minni. Tuolla. Yritän nyt saada tän toisenkin. Siis joo. Ja siis mulla on ongelmi saada toi kiinni. Noni. Tässä se on. Herra Minni. Vaikka se ei olekaan herra. Tää on siis rauhallisempi, kun tän ottaa käteen, mutta on vaikeampi saadakin. Haluaisin sen omoi. Siis nää pitää vielä kauheita rapinaa. Mutta. Mennyttekäs. Tää video oli tässä. Moi moi.